pystytty, kun se oli sateinen päivä. Oltiin sisällä ja sisälle kun lähti tulemaan, niin ne ei ollutkaan suomalaisotilla. Ne oli venäläisiä partisaaneja. Tallinnin tappaja porukkaa itse. Joo. Niin tuota... Ensin tuli semmonen mies, jonka minä tunsin. Ja kun minä venäläinen tuli. Ei ollut venäläinen, se oli loikkari. Ai jaa. Se oli loikkari, joka tuli ensin. Ja minä sanon veljelliselle, Toivolle sanon, se oli 15 ikäinen, että tuota, suomalaisista. Se näki jo useampi, että ei ole venäläinen. 17 miestä tuli siihen saunaan, jokaisella konepistoli. Siinä tiettiin, että mikä tästä tullaan. Tästä tullaan kuolemalle lähtömällä jokaisella. Jokainen vaatetus oli. Ei niillä ollut niin kuin venäläisillä sotilailla, ei niillä ollut semmoinen. Ei niillä ollut suomalainenkaan sotilaiden puku. Ne oli vähän niin kuin semmoisia, vähän niin kuin ryysyläisiä, mutta aseistus oli hyvä. Joo. Ja leivät otettiin ja maijot. Semmoisen repun aukasivat, joka oli niin kuin violaissäkki. Se oli semmoinen ruskea. Ja siinä oli viilekkeet, niin se oli pitkä. Ja ne kun säkin aukasi, ne leivät koettiin, tammosta koettiin suoraan siihen säkkiin. Eikä se säkkiin pohjalle voi. Sitten säkki rullalle ja narulla nykästiin kiinni. Se nuori upseeri, jolla oli kokartti. Sitten silloin oli se punainen kokartti otassa. Muilla oli vähän niin kuin se maalattu kokartti, joka oli siinä huopahatussa, sarkahatussa. Niin se näki, että tämä on se johtaja. Meillä oli semmoinen pikkuinen lautapöytä oli siinä, niin se laski konepistoli ja kääntyi, sanoi, lievät kermat, sanoi vai niille porukalle, ne alkoi ruveta rosvomaan sitä taloa tyhjäksi. Ryynit ja jaahot lattialle, että tarvitse enää. Että eivät vieneet niitä, vaan sotkivat. Lyötiin lattiaan kylmästi. Ei kukaan ei puhunut mitään meistä, ei miehistä eikä. Oltiin vain hiljaa tiettiin, että mitä pitää tulemaan, miten tämä alkaa. Niin se niin kuin tuosta ovelta, saunan ovelta rupesi ampumaan ja minä näin, kun minun pikkusisko, 6-vuotias sisko, niin se vapisoi hirveästi siellä penkillä, niin minä menin sen viereen istumaan. Kun minä näin, että se lapsi pelkejä niin kovasti, niin, ja kaikkihan me pelättiin, niin sitten ne lähti valumaan poikkeen saunasta ja sitten jäi vain se päällikkö. Ja se meni niin kuin viimeisenä, se kätteli kuule meidät. Kätteli lähtiissä, ihan niin kuin pilikatakseen. Minä olen aina ajatellut, että niin kuin pilikatakseen se kätteli. Siskon pistin penkin alle, minä kapealla penkillä istuin, niin minä pistin penkin alle sen. Sitten kun minä näin, että setä on toisella puolella huonetta, niin minä lähdin kävelemään toisella. Niin kuin tästä aina, niin minä lähdin niin kuin kävelemään setä viereen sinne. Mm. Ja minä katson. Eikä satu. Eikä satu. Ja kun minä olin armeijassa, minä olen tällä pyssyllä ampunut ja minä en uskaltanut puhua niille miehille, rintavaan miehille, kun ne ei usko, että Jumala varjelo. Niin, ja niin se teki. Siinä ei ole mitään muuta selitystä. Niin, kun se ei satu. Ja no minä sitten, kun minä rupesin mahalleen paiskasi, kyllä en minä siinä virkaillut, kyllä minä mahalleen rupesin ja pää melkein seinään kiinni. Ja sitten kun oli tavarat otettu siitä kaapista, siinä oli semmoinen pikkuinen, niin kuin armeijan kaapissa oli tuolta siirtolan kasarmilta oli annettuna. Se oli se vääpeli, kun luutantti Jääskeläinen se oli jakanut, kun ei ole mitään kotitavaroita eikä saunassa asutaan. Niin ne oli ne eväät ottanut, niin minä sitten nukun ja mulla nokka oli lattiassa kiinni, niin se viimeinen sadja, kun se minua koitti tavoittaa siinä, niin se tuli sitten, sitä kaapin seinästä tuli läpi, vaan se oli niin kuin yhdestä seinästä läpi. Ja sitten sälöt poskelle, niin kuin minä luulin, että se meni läpi, kun se kävi, ne sälöt löi kipeästi. Mä ajattelin, että nyt tuli avantoa poskeen. Ja minä odotin, että milloin taju karkoaa. Niin ei taju karkoa. Ja sitten kun se mies lähti juoksuun kanssa, niin sitten minä rupesin nostelemaan hiljalleen kättä, että minkälainen sieltä tämä sälöjä oli tuossa poskessa. Minä,
ne otin pois kehoa ja tuota, katon kouraa ja yhtään verran. No sitten siinä vähän aikaa vielä oltiin hiljaa ja sitten minä ajattelin, että jääkö niitä ketään muita henkiin. Niin sitten oli minun serkku oli, se oli niin kast, meillä oli Kastor Hella oli, niin se oli niin kuin sen taakse, oli jo ennen kyykistynyt, ennen kuin se alkoi ja ammuta. Mm. Se ei tiennyt ollenkaan, niin se suojasi sitä. Niin tuota, 10 henkeä jäi siihen. Ja meitä lapsia jäi kaiken kaikkiaan 6, vaan 2 haavoittui kyllä vaikeasti niitä. Ja se toinen varsin oikein vaikeasti. Se Pentti kyllä elää. Se oli 1-vuotias, oli se poika, niin kuulat revivät täältä näitä reisiä. Mm. Ja se jo silloin käveli, semmoisia salamekkeitä käveli. Niin, sitten vasta se äitinsä mulle sanoi sitten, äitinsä kun oli toisessa talossa silloin leipiä paistamassa silloin kun ne kävivät, niin se ei ollut siinä sisällä, eikä ollut siinä kahakassa mukana. Niin, tuota, nyt Pentti jo käveli, 3-vuotiaan oli ruvennut sitten kävelemään. Ja se eli on siis 10 jäi henkiin? 10 kuoli. 10 kuoli. Niin, ja 6 jäi henkiin. Niin just, eli te 6 kuoli.